Joo, mun nimi on Sylvelinin Marko ja toimin täällä Aulangon hotellilla hotellijohtajana. No, tämä tarjoaa kyllä erittäin monipuoliset mahdollisuudet niin kuin vapaa-ajan ja sitten toisaalta myöskin niin kuin kokoontumiseen ylipäätään niin kuin työn tai vapaa-ajan merkeissä. Eli palveluitahan on laaja skaala sillä tavalla, että meillä on mittavat isot ravintolapalvelut, meillä on kylpyläpalvelut, kokouspalvelut, majoitetaan ihmisiä, eli tässä on 246 huonetta. Ja sen lisäksi tässä on tietysti sitten iso määrä erilaisia aktiviteetteja, mitä tähän majoitukseen ja oleskeluun voi yhdistää. No mä sanoisin näin, että meidän vahvuus on ehkä tämä sijainti täällä Aulangon puistossa, äärimmäisen hieno sijainti. Sitten toisaalta niin meidän laaja palvelutarjonta on kaikki tässä hyvin tiiviissä nipussa. Ja sitten taas niin kuin saman katon alla pystyy harrastamaan täällä oikeastaan laidasta laitaan niin kuin hyvin monenlaisia asioita. No ne on tietysti sisäliikuntaan liittyvät asiat. Meillä voi keilata, meillä voi golfata sisällä, meillä on hyvä kuntosali, meillä on tietysti kylpylä, jossa on liukumäkiä, jossa on kunnon sisäuima-allas. Sitten meillä on tenniskentät tässä lähellä, sitten meillä on hyvät golfkentät, 9-reikäinen Hugo ja 18-väyläinen Eversti tuossa ihan hotellin vierustalla. No kyllä käytännössä on niin, että hotellitoiminta on osa tätä isoa kokonaisuutta, että toki merkittävä, mutta käytännössä kyllä me toimitaan niin tämmöisenä tapahtuma- tai elämyskeskuksena, jos näin voisi sanoa, että on kuitenkin niin laaja skaala palveluita, että hotellipalvelut toki tukee sitä yhtenä, mutta että merkittävä osa tulee sitten kaikesta muusta. Tulee kokoontumisesta, ravintoloista, kylpylästä, vapaa-ajan vietöstä ja harrastamisesta ylipäätään.